Seuraavaksi ottelu numeroltaan 210, eli laitetaan tuosta hiljalleen alkamaan tässä lepoaikaa pyörii, niin noista kaavioita joutuu vähän rukkailemaan tuossa. Eli 210 vastakkain. Oma peli vaan. Pelaa joku mun peli. Ja haluaisin vielä muistuttaa, että nyt kokeneilla niin on muistan ottaa ne ajokortit matkaan ja muut vastaavat sekä tarkistetaan, että se kii on kunnossa. Hannu Karjalainen. No niin, nyt se tilillä. Se käsi sinne väliin! Jaakko, positio kunnolla. Kunnon crossface, syvältä vaan. Kainalo on asti kiipeet sillä kädellä, crossface kädellä. Räiveleistä kiinni sillä kädellä. Hyvä paine. 4.5. Jaakko, sä oot edun häviöllä. Kaveri laski. Hyvin paine vaan. Kaivan vaan. Aika hyvin olisi selkä maatossa kyllä jo puolikaarissa. Jaakko, varo ettei sviippaa. Lähtee. Ja sitten työnnä tässä palveen. Työnnä vaan. Hyvä Juha. Joo, me siihen vaan. Me vaan. Runtaa vaan. Ei tuu. Mun päälle kun lasin, että päälle mutta laita triangeli. Kolmio vaan. Hyvä. Siihen jää. Viedä kulmaa ja kättä ristiin. Voit ottaa myös kainalasta sen otteen. Saattaa löytyä sieltä paremmin. Hyvä. Ensin kainalasta, sitten jalasta. Hyvä. Vedä päästä alas. Päästä alas. Purista vaan. Tänään saadaan ottelun päätökseen matolla numero 2. Sinä voittoon Jaakko Suntari, Tampereen Jyysi Koulu.